Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tämän videon aina on Bitcoin-louhinta Suomessa. Eli nyt pureudutaan siihen, että miten aivan käytännössä ryhdytään louhimaan Bitcoinia. Eli mistä hankit laitteet, miten lasket sähkökulutuksen, mihin ne louhintalaitteet oikein sijoitetaan, onko se kannattavaa, onko autotalli hyvä paikka Bitcoin-mainereille ja kaikki tähän liittyvä. Tämä aihe on kiinnostanut myös itseä todella pitkään, mutta. Mulla ei ole asiantuntemusta tästä käytännön Duunista. Olen kuitenkin halunnut kirjoittaa aiheesta artikkelin, joten sitten päätin ottaa yhteyttä suomalaisiin ammattilaisiin tällainen firma kuin Kryptolohimo Oy. Tämä infopaketti on tehty heidän kanssaan yhteistyössä ja palataan tähän kryptolouhimoon vielä tarkemmin. Me oletan yleisellä tasolla ensin sellainen juttu, että on keskuksesta Löytyy todella kattava artikkeli bitcoin louhinnasta jo ennakkoon ja löytyy myös täältä YouTube-kanavalta video, mutta tämä artikkeli käsittelee Bitcoinin louhintaa yleisellä tasolla ja nimenomaan teknologian näkökulmasta. Eli tässä käydään läpi juuri sitä, että mikä on proof of work, sitten mikä on proof of stake, sitten käydään läpi juuri tuota louhintaan liittyvää kritiikkiä, sähkönkulutusta ja kaikkea sellaista. Jos et tiedä bitcoin louhinnasta mitään, eli jos et tavallaan tiedä sitä teoreettista puolta, niin käy ensin tämä artikkeli läpi tai tsekkaa video. Tällä videolla en siis tuohon Bitcoin-louhinnan perusteisina teoreettisen puolen tarkemmin. Sanotaan vain lyhyesti se, että tosiaan louhijoiden tehtävänä on ylläpitää Bitcoinin lohkoketjua. Bitcoinin louhijat poimivat kaikki verkkoon lähtetyt transaktiot ja tallettavat ne sitten uusiin lohkoihin ja tuosta työstä ne saavat korvauksena lohkopalkkiota, eli uudet Bitcoinit syntyvät tällä tavoin. Ja louhijat ovat käytännössä erikoisvalmisteisia asic ne on suunniteltu vain tätä tarkoitusta varten, maksavat tuhansista dollareista yli 10 tonniin 10 000 dollareihin saakka. Louhijat pyörivät 24-7 täydellä teholla ja kuluttavat siten myös paljon sähköä. Ja tällä hetkellä skeneä dominoivat tällaiset louhintafarmit. Täällä voi olla tuhansia, kymmeniä tuhansia bitcoin louhiota Tässä näkyy juuri näitä asic mainereita. Nämä voivat maksaa kymmeniä tai sata miljoonia tällaiset laitokset, mutta tästä huolimatta on edelleen mahdollista, että aivan kuka tahansa tavis, kuten sinä tai minä, ostaa tällaisen yhden tai pari asikkia, laittaa oman autotalliin ja voi louhia Bitcoinia ja siten, että se on myös kannattava. Miten se käytännössä tapahtuu, mitä se vaatii, sen kertoo tämä video. Tässä saadaan nyt sitten hyvä siltä tosiaan näihin louhintalaitteisiin. Eli kuten sanon tuossa äsken, niin Bitcoinia louhitan tällaisilla asic -laitteilla. Jos haluat tehdä louhintaa tietokoneprosessilla tai näytönohjelmilla, eli tällaisilla rigellä, niin sinun on suunnattava katsasi muihin kryptovaluuttoihin. Bitcoinin kohdalla se ei ole yksinkertaisesti kannattavaa, eli lähinnä vain hukkaat, aikaa, rahaa ja sähköä. Näiden louhintalaitteiden tärkein ominaisuus on tuo sekunnissa tuotettujen hashien määrä, eli hash-nopeus. Paras louhia on luonnollisesti sellainen laite, joka tarjoaa parhaan hashnopeuden yhdistettynä sitten mahdollisimman pienen sähkön Eli se on luonnollisesti selvää, että mitä tehokkaampi laite, sen suurempi sähkön kulutus, mutta tässä juuri sitten kun nämä laitteet kehittyvät, niin sitä optimoidaan, että samalla teho, sama teho saataisiin irti paljon pienemmän sähkökulutuksella tai vastaavasti lisätehoa ilman, että sähkönkulutus kasvaa. Tässä näkyy kuvakaappaus tuolta kryptolouhiman sivulta. Bitmain Antminer S19 tosi suosittu louhia tällä hetkellä. Kuten näkyy, tuon hintaan on reilut 11 000 ja tuossa, tuossa 140 TH tarkoittaa juuri sitä hash-nopeutta eli terahash. Sitten tuossa näkyy myös virran kulutus, eli tämä kuluttaa 3010 wattia. Tuo kiinalainen Bitmain on tällä hetkellä suosituin ASIC-laitteiden valmistaja, mutta nykyisen markkinoilla löytyy myös muitakin yhtiöitä. Ja sitten on olemassa verkkosivuja, joiden avulla voi sitten vertailla sitä, että kun sulla on tuo häsnopeus nopeus ja sähkökulutus, ja sitten syötät siihen paljon maksat sähköstä per kilowattitunti, niin se laskee sitten sen lohina kannattavuuden. Tähän palataan hetken kuluttua vielä tarkemmin. Otetaan sitten käsittelyn tila. Eli aivan ensin on hyvin tärkeää ymmärtää, että Tällainen asiklouhia ei ole mikä tahansa pöytäkone tai PlayStation. Eli nykyisinä normaalit läppärit tai pöytäkoneet ovat käytännössä äänettömiä, mutta nämä asiklaitteet pitävät tosi kovaa meteli. Esim. tuo yllä mainittu Antminer S19 tuottaa 75 desibeliä melutasoa, ja itse kun googletin, niin 85 desibelia on työsuojelumääräysten raja-arvo käytölle tuollaisella 8 tunnin altistuksella. Tästä saa vähän jotain osviittaa. How much noise an ASIC miner can produce? Eli se on aika kova meteli. Todennäköisesti hankit myös useita laitteita, joten on helppo ymmärtää, että tuo melu on aivan sietämätöntä pistää johonkin vaikka makkarin tai olkkarin nurkkaan. Mutta missä louhiota sitten säilytetään? Tyypillisiä paikkoja ovat esimerkiksi, kuten tuossa videolla näkyvä heppu, on tuollaisessa varastotilassa tai autotallissa, mikä on mielellään vielä viileä. Erilaiset muut piharakennukset tai hallit. Markkinoilta löytyy myös sitten yrityksiä, jotka vuokraavat tilaa nimenomaan tällaiselle louhintatoiminnalle. Toinen oleellinen juttu on näiden laitteiden tuottama hukkalämpö. Sen joutuvat huomioimaan nämä valtavat lointofarmit aivan samalla tavalla kuin yksityinenkin asikmainerin pyörittäjä. On fiksua yrittää hyötyä siitä hukkalämmöstä jollain tavoin, etenkin Suomessakin kun on puoli vuotta varsin viileää, niin sitä lämpöä voi yrittää ohjata ilmanvaihtokanaviin tai muuten saada sitten hyötykäyttöön, jos on tietysti kylmä autotalli tai joku kylmä varasto tai kellari tai muuten, niin sitten se bitcoin maineri pystyy sitäkin lämmittämään. On myös syytä huomioida se, että kesällä tuosta louhioiden tuottamasta lämmöstä voi tulla jopa iso probleema, eli jos et ohjaa sitä kuumaa ilmaa riittävän tehokkaasti pois louhian läheisyydestä, niin se laite voi jopa ylikuumentua tuoja sammoa. No otetaan sitten seuraava askel. Ajatellaan, että sulta löytyy tilat ja laitteet, niin pitäisikö tätä toimintaa pyörittää yksin vai pitäisikö sitä varten perustaa yhtiö, joku kimppa, mikä olisi niin fiksuin tapa? Kuten tässä aiemmin nähtiin, niin tosiaan tällainen yksi Antminer maksaa helposti yli 10 tonnin, parhaimmillaan 20 000 vaikka ostaisi vähän halvemmankin laitteen, niin tosiaan tuo ei ole mikään ihan pieni investointi, ja mahdolliset tilavuokrat, sähköt ja niin edelleen, niin riippuu tietysti paljon henkilön kukkarosta ja miten paljon käkkyä löytyy, mutta kimppa voi olla tosiaan ihan fiksoa siinä mielessä, että pystyy sitten jakamaan noita aloituskustannuksia, ja sitten voi olla tilanne, että jollain esimerkiksi sun tutulta saattaa löytyä sopiva tila, joku saattaa olla sitten kätevä käsistään ja osata niin laitteiden asennuspuolta, jolloin saat sitten yhdistettyä tavallaan osaamista myös useita eri henkilöitä. Yrityksen perustaminen voi olla fiksua sähkölaskun kannalta, eli nythän etenkin kun tätä videota tein, on kova että kun sähkön hinnat ovat nousseet, niin saattaa olla, että yrityksenä pystyy tekemään erilaisen diilin, etenkin sellaisen vuokrasopimuksen, johon kuuluu esimerkiksi tietty sähkönkulutus. Tätä kannattaa ainakin miettiä, ja lisäksi jos on sitten perustamassa jonkinnäköistä kimppaa, niin se on huomattavasti helpompaa sitten alkaa jakelemaan tuottoja, rahoja ynnä muuta, jos on perustettu esimerkiksi osakeyhtiö ja kaikki kulut ja verotus YM, kun siten, että sitten joku pyörittää sitä yksityishenkilöä ja sitten siitä alat sitä säätämään eri tahoille. Verottajan sivulta löytyy tarkat ohjeet siitä, että miten verotus toimii. Käytännössä jos yksityishenkilönä harrastat louhintaa, niin se on ansiotuloa ja se realisoituu sillä hetkellä, kun sitten niitä louhintapalkkioita tippuu lompakkoon. Eli siinä kohtaa, kun sitten bitcoinia ilmestyy oman lompakkoosi, niin katsot, että mikä on sen euroarvo juuri sinä päivänä. Ja siitä sitten saadaan myös ostohinta, jos joskus ne bitcoinit myyt euroiksi kuluja pystyy vähentämään, mutta pitää pystyä erottamaan esimerkiksi sähkössä se, että mikä osa sähköstä on sitten käytetty tuohon louhintaan, eli se voi olla vaikea, jos kotona sitten on yhden piuhan päässä kaikki, mutta tosiaan kannattaa tutustua tähän verohallituksen ohjeisiin. Sen lisäksi moni käyttää tällaista Coinly-ohjelmistoa, joka sitten automaattisesti laskee juuri kaikki hinnat sille, kun vaan syötät ne kaikki transaktiot sisään, ja niin ei tarvitse itse kaivaa niitä euroja. Tietysti muutenkin, jos käy kryptovaluutalla kauppaan, niin koin on tosi suosittava löytyy myös suomen kielellä ja tukee noita verohallinnon raportteja. Laitan linkit tuohon koinlyyn ja tuohon veroartikkeliin, kuten myös tähän Bitcoin-keskuksen oppaaseen tähän videon alle. Oli kyseessä sitten pieni tai suuri lohintafarmi, niin käytännössä kolme asiaa vaikuttaa siihen, että onko se lohinta kannattavaa. Sähkön hinta, bitcoinin hinta sekä sitten tämän laitteen tehokkuus. Eli voi olla sellainen tilanne hyvin usein, että kaksi näistä on kohdallaan, eli saat esimerkiksi tosi halpaa sähköä ja sulla on vielä varsin hyvät asiklaitteet pyörimässä, mutta jos bitcoinin kurssi on romahtanut todella alas, se on 90 prosenttia, 80 prosenttia huipulta pudonnut, niin voi olla, että on yksinkertaisesti mahdotonta sitten tehdä sitä kannattavasti. Sitten voi myös olla tilanteita toisinpäin, että Heikommallakin sähkönsopimuksella ja vähän vanhemmallakin laitteistolla pystyy tekemään aivan tuottavaa louhintaa, jos bitcoinin kurssi on vaikka all-time high lukemissa. Todennäköisesti Tavikselle suurin probleema tulee tuosta sähkönkulutuksesta, etenkin nyt kun tätä videota teen syyskuussa 2022. Sähkön hinta on noussut kymmenenkertaiseksi vuodessa, koska oikeastaan kuka tahansa pystyy ostamaan vaikka tätä kryptolouhimosta tosi laadukkaan laitteen voi myös odottaa sellaisen tilanteeseen, kun bitcoinin kurssi on nousussa, mutta sähkön hinta on sellainen, mihin ei oikein itse pysty vaikuttamaan millään tavoin, joten siitä voi tulla se suurin este. Tätä kannattavuutta voi kalkuloida. Esimerkiksi tässä on minerstat.com-saitti. Eli tähän on nyt syötetty tuo äsken mainittu Antminer S19XP, kuten näet, Kuten näet, siinä on 3010 wattia kulutus, ja olen laittanut sitten s 140 terahassia per sekunti, ja 0,1 euroa per kilowattitunti on nyt käytetty sähkönkulutuksena. Niin tässä näkyy, että vähän riippuu siitä, mitä louhitaan, niin tuollaista 4 kuuteen, euroa päiväkohtaista tuotto. Tosiaan Bitcoin ei ole ainoa louhittava kryptovaluutta. Tässä esimerkiksi näkyy Bitcoin SV, Digibyte, Dyscoin, ja niitä löytyy muutamia muitakin. Litecoin ja Ethereumia louhitaan vielä tällä hetkellä, Dogecoinia. Mutta ne monet käyttävät eri louhinta kuin tuo Bitcoinin SHA256, mikä näkyy tässä juuri tuossa algoritmus-sarakkeessa. Eli jos se kryptovaluutta käyttää samaa louhinta kuin bitcoin, niin silloin tuollaisella asic Minerilla voit sitten vaihdella periaatteessa sormia napsauttamalla, että haluatko louhia bitcoinia tai vaikka digibyttiä. Silloin kun tein tämän bitcoin-artikkelin, tuo näytti päiväkohtaisesti tuottaa 9,81 euroa, ja sitten jos sähkön hinta olisi noussut 0,2 euron per kiloktitunti, louhintatuotto olisi romahtanut jo 2,5 euron. Ja lohden lähtökohta on nyt tietysti se, että se on oltava kannattavaa puuhaa. Ja tällaisen Bitmain Antminer S19, jos ostohinta on 11 000 euroa ja tienaa tuollaista vajaa 10 euroa per päivä, niin sillä tuli takaisin maksuajaksi kolme vuotta. Tällaisilla 4, 5, 6 euron päiväkohtaisella tuotolla se takaisinmaksuaika venyy jonnekin 5-6 vuoteen. Se on kyllä niin pitkä aika, että joudutte käytännössä uusimaan laitteen parempaan ennen kuin olet saanut vanha maksettua. Ja yleensä käsittääkseni puhutaan siitä, että suurin piirtein vuoden tienoilla olisi semmoinen hyvä aika 12 kuukaudessa, milloin se olisi hyvä saada maksettua. Eli tästä voisi vetää sellaisen johtopäätöksen tai laittaa niin kuin nyrkkisäännön, että jos et saa sähköä alle 10 senttiin per kilowattitunti, niin en ainakaan itse lähtisi harkitsemaan louhintaa. No, no nyt on käyty laitteet, tilat, kannattavuus mitä sitten, jos siirrytään teoreista käytäntöön, eli sulla on kaikki vehkeet valmiina, niin miten sitten aloitat louhimisen? Tarvitset siis nettiyhteyden, ja se on huomioitava, että sen ei tarvitse olla erityisen nopea, että vakaus on tärkeämpää. Sitten tarvitset Ethernet-kaapeleita, joilla pistät tuon louhintalaitteen sitten kiinni modemiin. Sen lisäksi tarvitset tietysti Bitcoin-osoitteen, johon tuo louhintatuotto ohjataan, eli Bitcoin-lompakko. Jos et tiedä Bitcoin-lompakosta mitään, niin bitcoin löytyy tosi kattava lompakkoopas, se löytyy myös YouTuben puolelta, niin käy siinä vähän läpi eri lompakkovaihtoehtoja, että mihin haluat sitten nuo bittirahat talletta. Eli sitten kun tuo laite kytketään päälle ja se lisketään Ethernet-kaapeli, se muodostaa nettiyhteyden ja luo sitten samalla itselleen IP-osoitteen ja pääset tuohon luohjan asetuksiin tuon IP-osoitteen kautta ja löydät sen, kun menet omalla selaimellasi sen reitittimen IP-osoitteeseen, mikä sulla on käytössä, mikä nyt onkaan nettimodemi. Sen jälkeen laitteelle asetetaan lointaosoite, lompakon osoite sekä salasana, ja tuo lointa on osoite. Tässä näkyy noita esimerkiksi eri bitcoin lohintapuoleja, Jokaisen käytännössä kannattaa liittyä lohintapuulin koska jos on yksittäinen lohja, niin muuten chanssit voittaa yksittäinen lohko itselleen on suurin piirtein sama kuin lotossa. Eli lointa-puulin kautta sitten saat sellaista pientä tuottoa jatkuvasti joka päivä tässä artikkelissa ja tällä videolla ei mennä tarkemmin tuon, että miten tuo louhintalaite konfiguroidaan. Jos ostat vehkeitä täältä kryptolouhimosta, niin saat esimerkiksi siihen sitten konsultoinnin kaupan päälle. Ja siinä tosiaan kannattaa kysellä ammattilaitilta ammattilaisilta neuvoja, emme nyt tähän puraudu sen hyvällisemmin. Itseäni kiinnosti kovasti se, että mihin erilaisiin asioihin pitäisi sitten varautua, kun on lähtenyt tällaista louhintaa tekemään. Eli se on selvää, että aina kun ollaan teknisen laitteiden kanssa toimimassa, niin laitteita voi mennä rikki. Tarvitaan varmasti jotain ylläpitoa, koska tulee uusia versioita, niin mitä tämä kryptolohimo sitten siihen sanoi. Niin palataan tuohon, mikä mainittiin aiemmin, eli tuo hukkalämpö on tosi tärkeä juttu, eli on oleellista löytää riittävän viileä tila, jotta tuo laitteen lämpö ei nouse liian korkeaksi, ja jos on käytössä tällaisia kuvassa näkyviä näytön niin voi olla jopa, että siellä piirikortit alkavat sitten sulaa. Ja sentään tuollainen asiklaite katkaa sen itse, mutta tuosta kuumasta ilmasta pitää päästä tehokkaasti eroon etenkin kesällä. Tilat laitteet täytyy myös pitää puhtaana, etenkin jos on tosi pölyisä ympäristö. Ja tuollainen ilma, joka on liian kuumaa ja liian pölyistä, niin se on todella huono yhdistelmä ja laskee merkittävästi sen louhian käyttöikä. Jos mennään varaosiin, niin tällaisen asik laitteen tuulettimia pystyy vaihtamaan itse, ne maksaa parikymppiä per kipale. Ja jos pyörittää louhintaa tuollaisilla näytön on ihan rigeillä ja vaikka louhi ethereen, mutta jotakin muuta kryptovaluutta, ne vaativat sitten pykälän enemmän osaamista. Asiklaitteet, pömpelit ovat siinä mielessä helppoja, että ei tarvitse muuta kuin pistää virta päälle ja tuo ethernet kaapeli kiinni. Itseä kiinnosti kovasti tuo takaisinmaksuaika ja vaihtoväli, eli jos ostetaan tuollainen yli 10 tonnin arvoinen louhintalaite asik, niin miten pitkän tosiaan sillä on realistisesti käyttöaikaa. Siinä palataan juuri tähän louhinnan kannattavuuteen, että tuo kannattavuus on saatava riittävän korkealle, jotta et joudu tavallaan päivittämään uusia laitteita jo ennen kuin vanhat sitten eivät ole edes maksettu takaisin. Kryptolohjelman mukaan Bitcoinia on louhittu jopa seitsemän vuotta vanhoilla laitteilla ilman ongelmia. Tähän tietysti vaikuttaa myös oleellisesti se, että millaista sähköä saat ja esimerkiksi onko nyt menossa vaikka Bitcoinin bull markkina vai onko Bitcoinin kurssi todella matala. Ja sitten tuo puhtaat ja riittävän viileät tilat pidentävät käyttöikaa. Uusia tehokkaampia laitteita ilmestyy yleensä 1-3 vuoden välein. Tuo ei vielä tarkoita sitä, että sun pitäisi jatkuvasti päivittää asiakaslouhiaat, vaan käytännössähän tuo päivitystahti riippuu siitä, että tällaiset isot louhintafarmit, niin miten nopeasti ne saavat sitten uutta laitetta tänne hyllyyn ja sitten miten se koko verkon louhintateho, eli hash rate, miten nopeasti se alkaa kasvaa ja miten paljon louhinta alkaa vaikeutua. Todennäköisesti kannattaa varata siihen, että jossain Kolmen 4 vuoden välein joutuu päivityksiä tekemään, ja jossain vaiheessa se tuotto vain putoaa yksinkertaisesti niin alas, että se on pakko uusia, vaikka se toimisi hyvin. Voi tulla esimerkiksi eteen sähkön hinnan noustessa, tai sitten jos Bitcoinin kurssi romahtaa poikkeuksellisen alas, poikkeuksellisen pitkään. Eli kannattaa tehdä vähän sellaisia laskelmia juuri, että mitä jos sähkön hinta nousee, mitä jos Bitcoinin hinta putoaa, ja, ja miettiä vähän, että mikä on sellainen niin kuin järkevä skenaario. Tässä oli nyt yhteenveto Bitcoin-lohinnan aloittamista käytännössä. Toivottavasti tästä oli paljon iloa ja hyötyä. Sen voi yhteenvetona todeta, että ammattilaisten konsultointi, hyvä suunnittelu, sillä päätät paljon ongelmia. Mietit tosiaan etukäteen, että lähdetkö tekemään yksin vai kimppaa vai yritystä vai miten, ja nuo tilat ovat todella tärkeät. Sen jälkeen voit ottaa yhteyttä vaikka kryptolohimoon ja keskustella vähän siitä, että millainen budjetti on ja mitä laitteita heitä löytyy, ja sitten saat siitä konsultointia apua laitteiden asennuksen. Ja sitten tosiaan hyvä tehdä näitä erilaisia laskelmia siitä, että miten kannattavaa tuo louhinta on. Nyt tosiaan, kun teet tätä videota, niin on varsinainen energiakriisi käynnissä, etenkin Euroopassa, joten voi olla, että ei ole nyt aivan se paras hetki lähteä louhintaa harjoittamaan, mutta varmasti tulevaisuudessa tähän aiheeseen palataan vielä. Bitcoinin louhintahan jatkuu joka tapauksessa ajasta ikuisuuteen, se ei ole mihinkään loppumassa, toisin kuin esimerkiksi Ethereum ja todella moni muukin kryptovaluutta vielä jatkaa loittavana tästä eteenpäin. Laitan linkin vielä tähän artikkeliin ja kryptolohjelmaan tuohon videon alle descriptionin. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille seurasta ja palataan taas asian uusien videoiden parissa.